Tervehdys kaikille, tervetuloa uuden videon pariin. Tänään ei olla pyöräilemässä, tänään ollaan askartelemassa. Tulevan kesän reissuja varten aromipesä tai kotsipot tai mikä lie onkaan. Mulla on tässä tällainen 1 litran Plastex-merkkinen muovirasia kierrekorkilla, isosuinen, että siitä pystyy lusikalla syömään. Ja tämän päälle olisi tarkoitus tehdä eristeet, ja eristeenä on tarkoitus käyttää tällaista alumiinipinnotetta uutta retkipatjaa, mistä tosiaan rakennan tuohon lämmöneristeen. Ja ajatushan on siinä se, että kun mulla on kuivamuonaa, joko itse kuivattua tai sitten kaupan muonaa, niin laitan sen tänne purkin pohjalle. Sen jälkeen jonkunmoisen määrän vettä päälle ja annan sen imeytyä siihen. Ja sitten kun on ruoanvalmistuksen aika, niin sitten keitän veden ja kaadan loput ruoanvalmistukseen tarvittavat vedet kiehuvana tähän päälle. Ja kun siinä on lämmöneriste ympärillä, niin sen jälkeen voi jättää sen siihen vaikka sivun syrjään odottamaan, ja näin ollen pienen ajan kuluttua ruoka olisi valmista. Mutta eiköhän ruveta rakentamaan. Eli ensimmäiseksi otetaan tarvikkeet mitä tarvitaan. Tää purkki, palanen makualustaa, alumiiniteippiä ja sakset. Siinä on oikeastaan tärkeimmät. Ja jonkun verran saatan käyttää jotain muuta teippiä sitten tuohon ulkopintaan. Katsotaan, mulla on jossain oranssi teippi, niin laitan varmaan sille sen ulkopinnan, niin sitten näkyykin paremmin, että jos johonkin pistää syrjään sen, niin ei huku heti leirissä. Eli ensimmäiseksi mittaan tästä vähän, että minkä levyisiä suikaleita pitää leikata. Olisi tuohon. Tää on hyvä tää alumiinipinnotettu ohut makualusta, kun tässä on tällaiset ruudut, kapeat ruudut, niin on helppo leikata, sitä pitkin saa suoraan. Ei tarvitse mittailla sitten eikä piirrellä viiruja saman levyyn. Sitten ruvetaan laittamaan tätä kasaan. Otetaan ensimmäinen suikale. Laitetaan täältä yli. Itse asiassa tässä vaiheessa tai leikata pari suikaletta pientä palasta teippiä, niin saa sen kestämään paikallaan. Otetaan tätä oranssia teippiä tähän, tää halvempaa. Nämä on vaan sellaisia väliaikaisia. Laittaa vaikka tuonne ja toinen tuonne. Sitten otetaan toinen suikale. Laitetaan yhtä korkealle kuin toi matalampi. Otetaan taas alkuun pari, tai laittaa vaikka 4 kappaletta tuollaisia pieniä. Noin.
Seuraava palanen. Saada vähän tähän muotoa ja noin. Ja otetaan tuohon. Nyt se alkaisi olla suurin piirtein kasassa. Sinne päin kasassa, sanotaan näin. Nyt varmaan tässä vaiheessa jotkut jo ihmettelee, että eikö se lämpö pitäisi pitää siellä sisäpuolella. Eli tuo alumiinipinnoite laittaa tonne sisäänpäin eikä ulospäin. Mutta kokeillaan, onnistuisiko se näin. Näette pienen konstin. Vähän yksi sauma näköjään repesin, ollut tarpeeksi varovainen sen kanssa. Ei hätää, laitetaan siihen teippi. Se ei haittaa, vaikka se laittaa täältä ulkopuolelta. Siellä on alumiinipinnoite kyllä toisella puolella, niin se heijastaa riittävästi. Noin. Nyt on raakatekele, eli ensimmäinen kerros. Sitten otetaan toinen kerros. Mitataan ensin, että se varmasti riittää. Riittää. Taas mittaus. Tuosta. Ja nyt, koska se tuolla välissä ei sinänsä auta mitään, tuo alumiinipinnoite, niin seuraava kierros laitetaankin ulkopuolelle. Ja jotta ei tulisi sauma tuohon kulmaan samaan kohtaan, niin aloitetaan keskeltä seinämä ja otetaan tuosta seinän pituinen alumiiniteippi. Laitetaan se. Ei tullut ihan nyt riittävän pitkään, se ei tässä vaiheessa itse asiassa haittaa. Tuohon noin pyöritetään. Ja taas tarvitaan sopivan mittainen teippi. Pohja vielä alumiiniteipillä. Siihen riittävän pitkät. Kestää.
Laitetaan vielä vähän lisäeristettä tuohon kanteen. Lämpötaloudellisesti vähän menetän tässä, kun leikkaan noin pois, mutta saan paremman siistimän näköisen tästä. Tehdäänpä näin. Noin. Nyt se olisi valmis, jos ei sit kokeillaanpas tuo. Se menee sinne. Tosiaan puhuin alkuun siitä oranssista teipistä. Taian tuohon yhden kierroksen pistää tuohon kohtaan, missä on noin saumat tuosta alumiiniteipistä tuossa kylässä. Noin. Nyt se olisi valmis. Tuohon voi vielä sitten käytön ajaksi suunnitella, jos tätä esimerkiksi repussa kantaa silleen, että se pullo on tuolla sisässä, niin joku kuminauhalenksi tuohon ympärille, taikka melko varmasti se kestää siellä, ettei se sieltä mihinkään karkaa. Eli pulloon aineet, vähän vettä perään, korkki kiinni ja ravistus. Se voi, jos matka jatkuu, niin pistää reppuun tai pyöräilylaukkuun. Tollasenaan sen sitten kun on leiriydytty ja aika tehdä ruoka, tää auki, kiehuvaa vettä, sopiva määrä, ruoka on sopivan ja taas tuonne ja kansi kiinni. Eli siinä kaikessa yksinkertaisuudessaan tämän päivän askartelut. Tätä toivottavasti käytetään tulevana vuonna useamman kerran. Se olisi nimittäin, jos ei tätä käytettäisi, niin se olisi sen merkki, että ei olisi tullut retkelle lähettyä, ei pyöräretkelle eikä millään kävelyreissullekaan. Joten toivotaan paljon käyttöä tälle. Kiitoksia tällä kertaa kun katsoit videon ja toivottavasti tykkäsit. Toivottavasti tulet taas katsomaan seuraavan kerran uudestaan jotain muuta aihetta. Nyt ei tällä kertaa mitään muuta kuin moi.